Hei vieruvat saamunis, mikä meininki siellä on? Onko sulla kaikki hyvin? Mulla on kaikki hyvin. Tervetuloa uudelleen Fortnite-videon pariin. Minä olen Dokke Place. Jos sä oot unohtanut mun kasvot, niin sori, mä en tee 4 videota. I know daily upload things, mut mä oon tietysti striimannut teille. Ja toivottavasti oot ollut siinä mun striimissä. Ja jos oot tilannut mun kanavan, niin tilaa mun kanavan, se ei maksa sulle mitään. Ja laita ilmoitukset päälle. Ja käy seuraamaan Instagramissa, se lukee tossa. Koska sinne tulee nyt ensi viikon aikana tosi iso giveaway, minkä sä voit voittaa. Joten pistä ihmeessä seuraukseen se ja laitin itse koodi Dokke taas se lähtenyt pois. Me tultiin nyt Plessuun kautta vastaan Brightin kanssa. What up, Bane? Ei tässä mitä. Ei midi hätä. Oo. Mä katsoin, että mulla on burtti tullut. Tai burtti tossa chestissä. Mikä AR. Mut joo, nyt on vähän spekulaatiota ollut tosta uudesta seasonista, mikä tulee huomenna. Ja Bright selitti äsken jotain, että vanha mappi tulisi takas. Perhaps. Ja ehkä. Joo. Laita nos kommentti. Uudessa teaserissa. Niin. On se vanhan mapin logo, tai no muoto. Kelatkaa. Se voi olla. Voi olla. Se olisi hyvä, koska silloin kun se vanha, ihan vanha mappi oli, niin mä en ollut vielä pelaa. Mä aloitin siis season 3 puolesta välissä, niin se oli vähän niinku alkanut kehittymään se mappi mun muistaakseni. Mut se olisi sikä chillin, jos on niinku uusi season jotenkin tälleen, niin, että tavallaan vie meitä takas ajassa ja tälleen, että tulis. No en tiedä, kun vanhat aseet välttämättä tuu takas, mutta en tiedä. Laita tos kommentti, jos sulla mitään jotain spekulaatioita siihen liittyen. Jne. Tulis tänne ketään, bro? Mä tiin. Mulla on isos Pleasantis, niinku tää on niinku ainoa mesta, mihin voi hypätä tässä mapis enää. Niin silleen vähän ihmettelen. Kävit sä alhaan? Kävin alhaan. Vallis tänne ketään. Näyttäis. Oh my god. Mut hei, jos saadaan 333 likee taas jälleen kerran, niin meillä on kaikki hyvin. Mä pidän huomioon tosiaan liveen heti aamulla. Season 9 live, kaikki odottaa sitä innoillaan, joten tuu ihme sinne. Laita ilmoitukset päälle, niin sä et missaa sitä missään nimessä. Mä oon listan ei tullut ketään, bro, mikä tää keissi on? Oh my god. Mulla ei oo pumppu. Tää on sinisen loi. Joo, tääkin on. Varmaan koko. Mulla on mineissi sulle, mulla on jotain. Joo. Parararararara. Oi, se onkin tällainen. Mut joo, tästä niinku season 8 ei ole mikään mun lemppari ainakaan. Silleen kun miettii. Itellä oli vähän toi seasonin alku oli ihan hyvä ja joo, loppuvaiheessa. Ajan myötä meni vähän huonompaa. Joo, se on tosi huono. Toivotaan, että nyt toi season 9 olisi niinku sellainen niinku tosi hyvä koko ajan. Onko se äijä? Oli. Pallero. Katolla. Joo. I got this baby, check this out, katso. What? Mä saan yhden. Nice. That's what it is, baby. Mitä mä missä tullut shotin, sitä mä en tiiä. Oh no. Ah. Ei, löytynyt aarekartta. Mä en muuten tehnyt videoa siitä, drumgun tuli takas, niin täällä on se drumgun, you know. Onks se aarekartta täällä kenties, kun ne tuli tänne? Leväs ne haki sen. Ai ne haki? Joo. Mistä niitä luutit tuli sitä? Tää meni, että sulla on lulla. Mä sain kultaiset karja, kultas ja pumpu, niin vois lulla. Ai sulla on? Täällä, joo, täällä on sinistä pumpua ja hutsingia salu. Mulla on. Tuolla on riftii 3 kappaletta, mä en katsoa vasta papin keissi. Jos et vielä muuten kommentoinut alas, että mitä mieltä oot tästä seasonista ollut, niin laita ihmeessä alas. Ja laita alas myös kommentti, että mitä ideoita sulla on tulevan seasonin suhteen. Huomenna, sit kun tulee uusi season, mulla tulee niin paljon videoita, joten pistäkää ihmeessä kanavan tilaukseen ja ilmoitukset päälle, että missä on midi. Vanha mappi tulee takas. Mä vaan toivoisin niin. Se olisi kyllä kova. Se olisi kyllä leija. Sitten on kans se, että on niitä spekulaatioita, että tulis futuristinen retaliatiivisiä. Niin, vähän moderni. Se oikein mapin kanssa yhtä. Kukaan ei tiedä mitä tuo, paitsi Epic Games. Monet tulee huomioon, eikö tuu huomioon 10 tai jotain? Pitäis olla 10-12. Mut aukeeks servot silloin mukaan vai vasta 1-2? Yleensä servot on vissiin, kun joku aina tunnin on se peli on Nick Downissa. Joo. Ja mikä sen nimi on, mä muistan. Onko se tunnin? Joo, se on se, kun ne pistää heitä päivityksen sinne. Se kestää yleensä kai tunne. Okei, okay, no kova. Huomenna sitten nelisilmin odotellaan sitä ja kannattaa vasta papin keissi. Täällä on lisääminen.
Oh, iso... Oh my god! Salapump... iso pattu. Mä vedin sinne hun tosta. No, mulla on 6 minipusta kantaa. Juu. Mä oon tässä chugi kannassa. Ajo? Oho. No mulla on minei kyllä, ettei tarvi varmaan ottaa sitä. Okei, okay, mikäkin mulla on launch, voidaan kyllä mennä etsiä jengi. Mulla on lentokone tässä. Lento. Aaaaaa! I see you, baby! I see you! Mihin sä oot mennyt? Mennään ainakin... Norttiin päin vai? Mihin sä oot kyllä alueet. Mennään tänne päin kattomassa papu. Pistä meidät lentoon! Bright on yks parhaimmista kuskeista, mitä mä tunnen. Se vaan lentää ja me mentiin kerran täältä tonne Polarpiikin päätyy käydä käsitellä päin. Viime vasten syyliin. Miks me irtti koko ajan? Bro, yks skidi snipois silli. Tossa saattais olla äijä mun mielestä alhaalla. Ah, tosta joo. Oho, mun lakas. Oho. Nyt kyllä on Brighteeralainen, se on vähän... Sää, Broidi, tule tänne. Ne menee riftiin, voi juuri. Mä menen sää kauan. Ei vitsi, mut eihän kun mä sanon täälläkin äijän. Ah, täällä on se mappi ollut tässä. Oot sä lähtee lentoon? Mennään lentoon! Vitsi äijä! Ai se hyppy, mitä mä hyppäsin pois. Noniin. Nyt tajun, että se olisi tehdä äijä. 5 euroa. Saa. Mä en näe sitä oikein. Nyt on ihan vaikea. Mä en tehdä sit sitä sillä, että pystyt. Shotta. Erittäin hyvä ruu. Mikä tää äijä? Vittu, yks chillin snipu mua saan tän jälleen vähän season 8 aikaan. Tos. Vittu, mennään. Melko. Mäkin näyttää olla aika lähellä. Tolloin. Ylhäältä. Ihan lovi 10 HP. Ai, mitä sä bro? Jätä mullekin jotain bro. Aja softkas. Tällä lisää. Että toi on hemoilua mitä ehkä. Aja. Sait sen. Sekin kuolet. Mitä? Lisää ilos. Tuli vielä lisää. Oh my god, he tuppa täältä vähän hemoluuttia tulla. Täällä on hemoluuttia joo, täälläkin on chukuluukin. Oho! Löytyy vähän kaikkea. Missä lentokone? Kaikki virkut. Ai monta tappoa sulla on leikit. Ota, älä säikyttele. 5. Joo, tuolla yhdellä. Oi. Ei jumppa rimppa. Mä oon päin, voidaan mennä tuu. Ah, se äijä on tuossa ajan. Mä kuulin tämän outoa. Siellä päin, vaan mä nyt. Mä haetaan tää nopea, se on tässä jossain. Joo. Pa-pa-ra-ra-ra-ra. Se meni tonne kaari. Tos... Torekan takaa. Oh my god. Mitä? Okei, mä tarvitsen hyvin. Joo, nyt tässä on. Voidaan mennä päälle sitten alueelle päin. Voi jumpa rimpaa. Miten se? Mä olen sellaista äijää. You got this, baby. You got this. Siellä oli toinen chugi kyllä, mutta skipadaro. Joo, skippas. Haluaisi mennä alueelle suoraan. Jaa. Valta tapana. Jaa, tässä. Okei, nooo. Olisiko mennä alueelle? Älä sen sitten shotti. Pikku hetki. Okei, mennään. Mä edes näet kukaan äijää. Tää jäi pelleille. Se äijä ei nyt sampumaan heidusta pää. Oh my god. 79. Kova. Tuolla äijä tuo suoraan edes. Voidaan ploppaa mieluummin sinne, kun nää oli vähän tryhardeja. Se on tässä. Ai nää oli vai? Ne oli skidi tryhardeja, joo. Niin, noi tuolta takaa. Joo, tossa äijä. Noi tuolta paikalle. 24. Hän käsi sitä. Joo, tässä kyllä. Apu, lopetaan nyt sen maan matka. Mut se Fred oli jossain muualla, mä en... Ai vitsi! Jotko käykää se rifti? Se on tossa. Aa, joo, niitä on molemmat tossa. 150. Foodiskini. Joo. Mä etten se defaultti vähän. Aa, ne rifti. Te ootte just tollasia äijä. Te ootte just tollasia. Oh my god! Täällä lähet. Vitsikö mä näen tänne?
24. Aaaah. Unlucky. Tää kattokaa tää. Näyttää siltä, että tää tois jotain niinku uutta tai modernista. On sulla matsku muuta. 500, 300, 200. Näitä mulla puhuu jonkun verran. Elikkä... Vähän se brikki, ettekö? Mä en itse kukaan kuule sen brikistä vaan. Oh, kidu. Täällä on äijii. Mä haluan laittaa tän videon teille nopeasti tulemaan, joten jos tästä ei tuu voittelu, mä oon pahoillani. Mut... Ehkä... Ai oo, no veli, otapa tästä vähän lisää. Ai mullakaan paljon. Mut sille. Mitä nää tekee tässä? Nää on löytäjä vai? 27, 28. No lovi, niin. Lovi. Voi jumani, jumani. Mikä tää bloom on? Mennä aloille joo. Yks knuki. Mulla on impulsa sulle. Tänään. Mä drappaan impulsen tohon. Joo. Joku tässä on lauta vissi. Onks siin kuadi? Voi juma, mä vihaan storpissa. Onks siellä kuadi? Ei se on kuadi. Kaksi lautaa. Okei, okay, GG. Sä ei lähti lentoon. Jää. Saakaan se revattua se tiimi, et ei saa. Ei. Mintis. Wop wop wop, kaiks noista äijä. Mulla on vaan yks äijä, kun Brighti sä oot antanut kaikille, kaikille. Mulla jätä mulle jotain nami. Okei, tässä on kämppäri suora ees. Tässä on kämppäri suora. Ja nyt on AR osunut yllättävän hyvin tässä pelin aikana. Niin... No juu. Eli aika monet tapo. Mon tappo sulla siis on? 6. Bro, mulla on yksi bro, tää on mun video bro, minun pitää saada tappoja bro. Hello. Mä en tiedä, missä mun lauta. Se on antaa sulle. Aha. Northwestissäkin on äijä, niin on tossa Eastissäkin. Kumpa haluat mennä? Mä tän. Oi. Se mun lauta säätä. Tuli sprintissä mun lauta täällä. Ei. Mene. Eikö hyvä tietää? Ah, no täällä on, täällä on, täällä on. Box, nokki. Sit on ylhäkin. Oh, tässä shotti, hittoi. Anna sille yks. Mulle ei ole mitään. Okei, okay. Se saa pitää. Näittää, oh, kunni. Joku yritti ampumaan jostain muualta. Mulla on erittäin erillään, bro. Mulla on erittäin erillään tällä hetkellä. Tästä mä en tykkää. Yeah. Oho, mä tulin sinne. Onko mitään tietoa, missä ne on? Siis suoraan muu ulkopuolella on yksi äijä tässä boksin vieressä. Joku lukse. Mä oon hitottu tätä vissi shieldkin pois aikaisemmin kanssa. Tätä kousii, tää... Se nyt ei... Ota ole vielä äijä. Mä oon se esittänyt. Mä en tiedä, mistä ne ampuu oikein meidän. Niin. Suoraan äijästä vaan tuolta. Täällä on äijä vielä. Aluat kyllä, meidän riftillä. Ai, mulla yhtä rifti. Tässä. Hattel. Nice. Saarissa. Mitä? Jäijät meidän mukaan rifti. Me tulee vai? Ai, bammeus. Bammeus, vuoheus, bro. Mennään ainakin rohkeasti alueelle päin. Täällä oli jossain näin, ketkä nyt yritti poraa meitä, mitkä näyttää erittäin niinku bammeus. Se ne poraa kaukaa. Oo, tuolla on niinku ilmasisnipu. Nice. Ajoisin. No mä etän tullut sulle näin vittiästä tappaa. Niin lovi, vai. Niin lovi! Oh my... Sait sen? Jaa. Hei takana, mä käytin sen vähän just myös kuulemaan, kun mä vaikka sen tappaan. Ei pusketa näitä, ketkä ylhäällä. Kodikin tossa. Mä olin heti se pyöntö ajalla. Me tippu alas. Ai, niin. Voidaan mennä haikon, jos tuut tälle vajerille. Tai mikä täältä. Mä oon häyys. Mulla on yksi häy. Ai vitsi, mä en kaikki mennä täällä. Joku John Wick. Taika lovi. Tää on täällä oli yksi häy vielä. Ei mennä, vedän mini nopea tuu ylös. No niin. Ai se snipytettiin.
Ai snipytti vai? Snipytti vai? Jaa. Headshot. What's up baby, siinä dogin tappo. Oot sillä äiviä? Mulla on joku äi, en tiedä mistä tää tulee. Joo, ei oo kauan paremmin, mä tuon yksi. Headshot sillä biro äidi! Mikä flikki vielä, oh my let's god. Let's go baby, let's go! Tässä vaiheessa laita chatti GG's in the chat baby, GG's in the chat. Mä annan tuolle äijälle yhden niin chillin näköisen hedun. Nää loput on mun mielestä bambeus vuoheuskeissejä. Todennäköisesti. Vähän kaikki aina kunnossa nykyään bambeja. Voitko mennä eteenpäin? Oh my god. Mulla olis... ei ookaan launchi. Ei mulkaan launchi. Täällä on iso pottu. Kaksi iso pottu. Tuntuu hyvältä. Viimeinen season peli ja se on voitto vai onko? Dun. Kyllähän se on. Kyllähän se niinku tässä jos vaiheessa, jos me päästään Brightonin kanssa, niin se on sit siinä vaiheessa niinku GG's in the chat, baby. Niin, kyllä se. Juttu on se, että mä en tiedä, missä jengi oikein on. Se selviää silleen, että mennään kattoo. Mä kato, toi on äijä, toi kato toi tossa. Aha, joo, tiedätkö, tommoset aina. Mä oon katsoa koko seasonia, että ne on jo aina äijä. No niin. Just on aika myös ampeella, ei se niin paljon. Ajaa sekin puska. Tää vähän menee sellaan. Mut ei niinku uudes siltunut sitä tommosia juttuja kuitenkaan. Se menet lentoon. Tää. Mitä hän lähti lentoon taas? Jii. Pysykö että ilmestyy yks shotti tohon äijä? No tehdään se. Siis on 8 kunnia. Oh my god, mä näin päin kuin lentoon. Oi top. Yrittääks just... Ah, sä osuit, mitä tapoit sen? Joo, mä tripla heitutin sen ilmestyksen. Tripla headshot bro, I see. 6-7 Tos alhaalla yks äijä. Tos alhaalla? Mitä tää tekee? Tää on joku ihan bango. Mitä se tekee? Mä tiiä. XD.com. Oh my god, toi sulla niin tappo. Mennään, mä haluan simpata tän joku alhaalla vasemmalla. Anna mun puhua tappaa, okei, jotain jengi täällä. Come on. Bro, oh my lord! Siis kun tää yks bambi lähti tänne päin juokseen. Sillä on ylhäällä vai joku äijä? Joo, siellä on yks toinen right, bambi. Mennäänpä alueelle päin tyyliin. Joo, me lentää. Oho, mun tulee taas niinku pätkii teiltä väliin. I don't like that broda. Miten täällä on niinku 3 ajaa? Yks on tuolla. Nää on varmaan kaikki soolee. Ammu vaan. Sitten tätä pää. Tää on se joku lähti niin kuin ristiin sillä samaan aikaan. Ai aa täs. Check this out chat. Ei mikään nouskin, mut se vähän niinku on nouskin. Niin, nouskin hengiltä. Henkisesti nouskin. Mun yläpuolella on näitä laitaa. Oh my god! Miten toi just lagas? Älä viitti! Ei mä hyppy... Oh my god! Onks se läijä? Oh. Mä en tiedä lagasko se striimissä, mutta ainakin mun lagas. Missä on? Mitä juttu menee? MITÄ?! Miten mä catchan? Kato tätä! Joku nolla tappo warrior. Kato tää äijä loot, et se istu puussa. Siis tää oli tää, oh my god! Mä sanon, että tää äijä ensimmäinen voitto ikin. Tämähän on hyvä lopettaa season 8 bro, se näyttää, että se ei tuonut meille mitään onnea. Holy shish! Mä oon shokis tällä hetkellä, Mutta ei, kiitos paljon sulle, että olet messis mun kanavalla season 8 aikana. Ja toivottavasti olet myös season 9 aikana. Kiitos Brightille tästä pelistä. Me nähdään huomenna streamin parissa. Tuu sinne. Lois, be and loud, baby.